Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa on luvassa top 10 listaus, missä aiheena on leffatrilogiat. Joten eiköhän aloiteta. Leffasarjat ovat nykyään tosi yleinen juttu, mutta vielä 60- ja 70-luvulla näin ei vielä ollut. Jatko-osat alkoivat toki yleistymään niihin aikoihin, mutta vasta kasarilla niitä alkoi tulla melkein jokaisesta menestysleffasta, ja nykyään leffasarjoja onkin todella massiivinen määrä. Tässä listauksessa keskityn kuitenkin trilogioihin, mutta pienellä twistillä. Leffasta saa nimittäin olla enemmän kuin 3 osaa, mutta ainakin ekat 3 on oltava tosi laadukkaita. Jälleen kerran kyseessä on hyvin pitkälti mielipidelistaus. Vaikkakin joukosta ei nyt mitään hirveän aliarvostettuja leffoja löydy. No, tässä on nyt kuitenkin mun mielestä 10 parasta trilogiaa, joten eiköhän aloiteta. Sija 10. Kung Fu Panda. Pullea kungfua fanittava Panda Po päätyy kohtalon saattelemana lohikäärmesoturiksi ja sitä mukaan elämänsä koulutukseen. Po oppii trilogian aikana kungfun, saa tietää menneisyydestään, saa toinen toistaan uhkaavimpia vastustajia ja löytää totuuden, kuka hän on sydämestään. Vaikka trilogian taso hiipuukin jatkiksella, niin mikään leffa ei kuitenkaan ole huomattavasti heikko teos. Kung Fu Pandan vetovoima näkyy sen toiminnassa, komediassa ja hahmoissa sekä upeassa musiikissa, jossa tulee aina vähän tippalinssiä. Jokainen osa on erilainen, ekan ollessa mukavan leppoisa tarina luuserista sankariksi upealla toiminnalla ja hykerryttävän hauskalla menollaan, tokan ollessa hieman synkempi seikkailutoiminta, jossa komedia on mausteena, mutta tunnelma on vakavempaa ja Pon menneisyydestä saadaan tietää enemmän. Kolmas vie taas enempi komediallisempaan maailmaan, jossa on ripaus synkkyyttäkin, ripaus menneisyyden saloja ja eeppinen tyylikäs finaali. Tämä on kaikin puolin komea trio, jonka katsoo mielellään. Kokonaisuutena todella laadukas. Sija 9. Indiana Jones. Kun puhutaan seikkailuleffojen suurimmista sankareista, niin tämä ruoskaa heilutteleva toimintasankari tulee varmasti jokaisella mieleen ja syystäkin. Mitä tulee nimittäin seikkailukenreen, niin Indiana Jones on jättänyt siihen pysyvän jäljen. Harrison Fordin näyttelemä karismaattinen arkeologi löytää itsensä milloin mistäkin hakkaamassa natseja yrittäen löytää ennen heitä etsimänsä. Jonesin matkassa on aina joku naikkonen tai välillä myös pikkupoika tai oma isä, piristämässä menoa. Ekan osan ollessa legendaarinen, kaikkien aikojen paras seikkailuleffa, niin toka osa viedään yllättäen synkempään sekä lapsellisempaan suuntaan samanaikaiseksi, tehden siitä uniikin osan leffatrilogiassa. Kolmannen osan taas olevan enemmän ekan osan henkinen, mutta komediallisemmalla otteella. Tämä trio on suorastaan upea kokonaisuus. John Williamsin huikeat musiikit, Spielbergin taidokas ohjaus tekevät tästä jotain niin legendaarista, että nämä leffat ovat vaan varmistaneet paikkansa pysyvästi populaarikulttuurissa. Sija 8. Evil Dead. S. Williams päätyy ystäviensä kanssa syrjäiselle mökille ja yhtä kirjaa lukemalla pahuus pääsee valloilleen. No, Bruce Campbellin karismaattinen toilailija pääsee tuossa mökissä tekemään vähän kaikenlaista kreisiä, eikä kaikki jää pelkästään mökkiin, vaan myös päädytään keskiajalle taistelemaan luurankoarmeijaa vastaan. Pähkähullu, gorella varustettu kauhukomedia-trilogia pääsi aikoinaan vahvaan kulttisuosioon ja nykyään on jo tosi suuressa arvossa elokuvien rakastajien yhteisössä. Pöljäilylle on aina suuri paikka mun sydämessä, ja kun se tehdään oikein, se voi olla tosi menevää ja viihdyttävää. Trio on siitäkin taidokas, että jokainen elokuva eroaa vahvasti toisistaan. Ekan ollessa kauhua enemmän sekä pienimuotoisempi elokuva, toka lisää kierroksia 100% enemmän ollen puhdasta kieliposkella toimintakomediaa, kolmannen vieressä meininki fantasiaseikkailun taso. Evil Dead-leffat ovat rohkeita tekemään mitä vain huvittaa koresta pähkähulluun komediaan ja siitä eeppisyyteen. Sija 7. How to Train Your Dragon. Hiccup on nuori viikinki, jota kaikki kylän asukit pitävät onnettomana looserina.
Kuitenkin kun Hiccup ystävystyy kaikkien tietämättä Toothless-nimiseen lohikäärmeeseen, kaikki muuttuu. Viikingin ja lohikäärmeen yhteinen ystävyys alkaa ja yhdessä heidän pitää voittaa monia esteitä. Tyylikkään eeppinen lohikäärmesaaga on sekä lumoava, mutta myös toiminnallisen hauska seikkailu, jossa lennetään taivaisiin ja kohti uusia vaaroja. Välillä iloitaan, välillä itketään. Koko trilogia on kuin tunteiden pyörimyrsky, josta ei vaan saa ikinä tarpeeksi. Ekan osan ollessa rauhallisempi, looserista sankariksi tarina, tokan korottaessa panoksia vieden leffasarjaan eeppisempään, sotaisampaan suuntaan, kolmannen osan päättäessä kaikki mieltä tyydyttävällä, eeppisellä, koskettavalla tavalla. Trilogiasta ei puutu sydäntä, ja se onnistuu vetämään juonikuvioidensa osalta juuri oikeista naruista. Sija 6. Star Wars. Trilogia, joka on muuttanut elämiä. Leffat, jotka loivat nörttikulttuurin. Galaksi, joka tarjoaa valomiekkoja, piu-piu-pyssyjä, piu-piu-aluksia ja pimeän puolen, jossa kuristetaan mitättömyydet hengiltä. Luke Skywalker on uusi toivo. Hänen kohtalonsa on tulla jediksi ja pysäyttää paha Darth Vader, joka hallitsee koko galaksia. Mukaan matkalleen Luke saa piu-piu-cowboy Han Solon mestarikseen, jedin Obi-Wan Kenobin, naiskauneutta prinsessa Leian sekä droidit C-3PO eli kultapiisku ja R2-T2 eli no, en mä keksi tästä mitään. Jokainen osa on erilainen. Ekan keskittyessä tarinaan prinsessan pelastamisesta. Tokan ollessa astetta synkempi ja tarjoten kaikkien aikojen elokuvat twisti. Kolmannen osan mennessä enempi lapsille suunnattuumpaan suuntaan kerran Jabba Hattin, pirskeiden ja söpöjen nallukoiden eli Ewokien kanssa. Jokainen osa on todella rakas ja omalla tavallaan nerokas. Ei siis mikään ihme, että näitä leffoja rakastaa niin moni. Minä mukaan lukien. Sija 5. Toy Story. Lapsuuteni yhtiä rakkaimpia leffoja ovat Toy Storyt. Vaikka ne eivät kolmanteen osaan loppuneetkaan, niin nämä kolme tulee aina olemaan ne rakkaimmat. Lelujen johtaja Woody on Andyn lempilelu. Kuitenkin hänet syrjäyttää paikaltaan pähää uusi lelu Buzz Lightyear, joka luulee olevansa oikea astronautti. Woodin kateus saa heidät molemmat ongelmiin ja huikeaan seikkailuun, jossa kaksikosta tulee parhaita ystäviä. Ystävinäkin uudet ongelmat vievät uusiin seikkailuihin sekä ystävyyskin voi kokea muutamat kolhut matkalla. Toy Story-leffojen jatkumo on tarkoin mietitty, jolloin se ei tunnu pelkästään rahastukselta, vaikka kyseessä on paljon rahaa tuottava leffasarja. Ensimmäinen elokuva kertoo kateudesta sekä uudesta ystävyydestä. Toinen elokuva kertoo lelun tarkoituksesta ja siitä, onko merkittävä. Kolmas kertoo lelujen paikasta ja heidän kohtalosta. Hahmot viedään monien tunteiden kautta aina maaliin. Heidän selviytyminen kotinsa ulkopuolella on aina yhtä jännittävää ja seikkailullista. Myös jokainen osa on kivan erilainen toisistaan. Ekat kaksi ovat kevyempää viihdettä, ekan ollessa ystävyystarina ja tokan ollessa edeltäjänsä hauskempi, parodioiden muun muassa Star Warsia ja Jurassic Parkia. Kolmas taas on vakavahenkisempi ja synkempi, jolloin tekijät ovat selkeästi tajunneet ekaa kahta osaa fanittaneiden lapsien olevan jo paljon vanhempia, joten meininki ei voi olla enää niin lystikästä ja tämä tekeekin koko trilogiasta tosi vahvan. Mikäli on kasvanut sen parissa, niin lelut edustavat lapsuutta. Jos on jo liian vanha sellaisille, se edustaa aikuisuutta. Juuri tämän takia rakastan tätä leffasarjaa. Sija 4. Apinoiden planeetta. Koska olen elänyt lapsuuteni 2000-luvulla ja eka Apinoiden planeetta leffa, jonka näin oli Apinoiden planeetan synty, eli Rise of the Planet of the Apes, niin tämä uusi trilogia on mulle se rakkaampi leffasarja. Olen toki alkuperäisenkin nähnyt ja pidin siitäkin tosi paljon, sekä myös Tim Burtonin version, joka on mielestäni mainettaan parempi leffa. Mutta nyt ei puhuta niistä, vaan tästä vuonna 2011 käynnistyneestä leffatrilogiasta, jonka olen nähnyt no ainakin 10 kertaa ellen enemmän. Ihmiset käyttävät apinoita kokeisiinsa löytääkseen lääkkeen Alzheimerin tautiin. Eräästä apinasta saadaan tosi viisas ja sen poikainen Caesar päättyy James Fracon näyttelemän tutkijan luokse asumaan.
Caesar tajuaa olevansa fiksumpi kuin muut tapinat, joten alkaakin pohtimaan, ketkä ovat hänen oikeita liittolaisiaan, ihmiset vai apinat. Enempiä spoilaamatta en tätä tarinaa pysty avaamaan, mutta Caesarin matkaa ja kehitystä seurataan koko leffatrilogian läpi. Huikea tarinankerronta fiksuista apinoista maailman lopusta tekee leffasarjasta todella kiinnostavan skifi-toimintaseikkailun, joka sisältää niin pohdintaa lääketieteestä sekä evoluutiosta, mutta myös perheestä sekä oikeasta ja väärästä. Sieltä löytyy niin draamaa kuin traagisia hetkiä. Mieleenpainuvia kohtauksia on useita, ja jokainen osa on mestariteos, ainakin minun kirjoissani. Ekan osan pohjustaa tarinaa, ja on nimensä mukaan apinoiden planeetan synty. Eli ne, jotka ovat nähneet ne alkuperäiset, missä apinat ovat korvanneet ihmiset, niin tämä trilogia leikittelee sillä ajatuksella, miten kaikki tapahtui, lähes täydellisesti. Nämä eivät ole jatko-osia, saatika mitään remakeita. Reboot on ehkä kenties se oikea sana, mutta koska silläkin rintamalla on epäonnistuttu niin useasti, niin en haluaisi ajatella näiden olevan mitään tusina rebootteja. Kyseessä on kuitenkin omilla jaloillaan seisova skifi-spektaakkeli, joka on niin tyyliltään kuin tunnelmaltaakin täysin erilainen kuin alkuperäinen leffasarja tai Tim Burtonin versio. No, toka osa on astetta synkempi tuoden sodan lähemmäksi leffasarjaa, ja kolmas jatkaa sotaisaa tarinaa, ollen vielä vähän synkempi ja vakavahenkisempi. Kuitenkin jokainen leffa on omalla tavallaan eeppinen, ja tekee sen mitä jokaisen leffan kautta leffasarjan pitäisi tehdä, eli korottaa panoksia edetessään, jolloin loppu viimeistään on jotain, joka vastaa odotuksiin, eikä mitään jää puuttumaan. Sija 3. Back to the Future. Voijan kiitos, paluu tulevaisuuteen on pysynyt 3-osaisena vielä tähän päiväänkin asti. Ja täytyykin koputtaa puuta. Robert Zemeckis on nykyään vähän mitä on, mutta aikoinaan hän oli yhtiä parhaimpia ohjaajia ja ohjasikin yhden kaikkien aikojen parhaimmista leffatrilogioista. Marty McFlylla on ystävä tiedemies nimeltä Emmett Brown tai tutummin Doc. Doc on onnistunut rakentamaan autostaan aikakoneen, ja vahingossa Marty päätyy vuoteen 1955, jolloin hänen vanhemmat olivat samanikäisiä kuin hän nyt. Tämä tietenkin johtaa ongelmiin, jossa Martin oma äiti ihastuu hänen isänsä sijasta häneen, ja nyt hänen syntymä saattaa jäädä tapahtumatta, ellei Marty saa vanhempien rakastumaan toisiinsa. Ja tietenkin, hänen on myös palattava omaan aikaansa. Aika veikeä idea vai mitä? No, koko trilogia on tosi värikäs, täynnä kasarin tunnelmaa niin musiikillisesti kuin meiningiltään. Eka osa on mun yhtiä lempileffoja, ja koko trilogia on 5/5 mestariteos. No, ekan osan kertoessa Martista ja hänen vanhemmistaan, toka osa hyppii enemmän ajassa ja saammekin nähdä tulevaisuuden sekä erilaisen nykyhetken ja menneisyyden uudestaan eri kulmasta. Kolmas osa taas eroaa trilogiasta eniten, singoten katsojat suoraan villiin länteen, ollen länkkärin ja skifin sekoitus, mutta vieläpä taidokkaasti sellainen. Koko trilogian suurin vahvuus on näyttelijöiden Michael J. Foxin ja Christopher Lloydin väliset kemiat ja hahmojen ystävyys. Se jo pelkästään vie tosi pitkälle. Nämä leffat on kuin karkkikauppa, kun sellaiseen pääsee, niin siitä ei vaan saa tarpeekseen. Trilogiassa on yksi hauskimpia pahiksia, Biff, jonka näyttelijä Thomas F. Wilson onnistuu täydellisesti luomaan hahmosta niin uhkaavan kuin koomisen. Kaikesta jännityksestä, romantiikasta ja draamastakin on tehty viihdyttävää, kuin sukeltaisin pallomereen. No, ymmärrätte varmaan pointin. Leffojen värikkyys suorastaan imaisee mukaan seikkailuun, eikä kyllästytä, vaikka leffat tulisi kattonut saakeli 100 kertaa. Sija 2. Lord of the Rings. Moni varmasti pitää Taru Sormusten Herrasta trilogiaa yhtenä tarinana, eikä niinkään leffasarjana. Se on kyllä totta, että leffat oli suunniteltu 3 osaan ja kuvattiin kaikki putkeen, mutta päätettiin julkaista pätkittyinä leffateatteriin, sillä, no, 3 tunnin leffoissakin on jo kestämistä. No, näitä leffoja en kuitenkaan leffateatterissa päässyt näkemään, sillä olin aivan liian nuori, kun eka tuli. Joskus lapsena näin telkkarista ekan kerran 2 tornia ja suorastaan jämäädin leffan ääreen katsomaan sen loppuun. En toki tällöin tiennyt, että katson trilogian keskimmäistä osaa, mutta
Se ei silloin haitannut. Lord of the Rings tuli katsottua kokonaisuudessaan varmaan joskus 11-12-vuotiaana. Niihin aikoihin elävät puut, Frodon ja Samin matka Glonkun kanssa olivat ne kiinnostavimmat. Teinenä puolestaan pidin Aragonin, Legolasin ja Gimlin matkasta enemmän. Nykyään kun arvostelen leffoja, niin pidän kaikesta, minkä nämä leffat antavat. Syynä voi olla niin nostalgia kuin myös se, että jumalista tämä on perkeleen upea kokonaisuus. No, Frodo saa perinnöksi sedältään Bilbolta mystisen sormuksen, joka on merkki siitä, että pahuus elää yhä ja on voimistunut heidän tietämättään. Sormus pitää tuhota, mutta sen pystyy tehdä vain tulivuoressa, jossa se valmistettiin. Frodo lähtee matkaan ja hänen tehtävänsä osallistui myös paljon muitakin upeita hahmoja näin lyhykäisyydessään sanottuna. No, eka osa aloittaa matkan ja asettelee palaset upeasti kohdilleen jatkoa varten. Fantasian nälkäisille kyseessä on upea epos, joka alkaa näyttävästi. Toinen osa pitää sisällään mulle nostalgisimmat asiat, eli elävät puut ja entit. Eli entit. Siinä tavataan myös Glonkku kunnolla ja soditaan Velho Sarumanin örkkiarmeijaa vastaan näyttävässä helmisyvänteen taistelussa. Kolmas osa korottaa sodan panokset huippuunsa. Nähdään yksi legendaarisimmista leffahirviöistä, Lukitari. Ja viedään eeppinen saaga finaaliin upean koskettavalla tavalla. Lähes virheetön leffatrilogia on vielä näin 20 vuodenkin jälkeen edelleen yksi parhaimmista fantasiatarinoista, ellei paras. Syitä on niin paljon, että niiden luettelemiseen saisi tuntejakin kulumaan, jos haluaa. Joten jos haluat lisää Lord of the Rings-aiheisia videoita kanavallani, niin nyt on hyvä hetki painaa sitä tykkäysnappulaa. No, tämä matka on ollut pitkä, tai no, ei nyt niin pitkä, mutta vielä on yksi leffatrilogia jäljellä. Ja no, sija yksi onkin Pirates of the Caribbean. Mä vaan rakastan tätä leffatrilogiaa ja tosiaan mulle neljättä ja vitosta ei oo edes olemassakaan. Mä en voi sietää niitä ollenkaan. Ja jos joku pitää niistä, se on ihan fine, mutta mä en niistä pidä ollenkaan. Mutta osat 1-3 ovat kaikki yhtiä lempielokuvia. Jokaiselle on joku leffosarja, joka on tehnyt vaikutuksen lapsena tai nuorena. Joillekin se on Star Wars, joillekin Kummiseta, joillekin Dollari-trilogia, joillekin vaikkapa Nolanin Batman-trilogia. No, mulle se on Pirates of the Caribbean. Elizabeth Swann saa tietää Will Turnerin olevan merirosvo. Hän ei tätä kuitenkaan kerro kenellekään, sillä merirosvot halutaan hirttää. Elizabethillä on tunteita Willia kohtaan, mutta niin on myös Willillä Elizabethia kohtaan. Näiden kahden rakkaustarinan pakkaa tulee sekoittamaan koominen merirosvo Jack Sparrow, jolla on omaa etua edistävät suunnitelmansa. Kun paha merirosvo Barbossa miehistöineenkin nappaa Elisabetin, päättää Will mennä Sparrown avustuksella pelastamaan hänet. Simppeli, mutta paljon käänteitä omaava seikkailufantasia vie mukanaan heti aloituskohtauksesta lähtien. Kun itse Johnny Deppin näyttelemä Jack on niin koominen ja viakas hahmo, se jo pelkästään pyörittää tätä showta. Se ei ole ollenkaan samankaltainen sankarihahmo kuin vaikkapa Luke Skywalker tai Indiana Jones. Hän on itsekäs, omaa etuaan ajatteleva valehtelija. Kaikesta tästä huolimatta ihmiset rakastavat tätä hahmoa, koska se on niin hauska sekä loistava miekkailija. No, leffasarjan huumori ja toiminta iskee toki lujaa, mutta joka kerta kun mä katon tätä, niin hämmästyttää, miten tällaisessa Disneyn blockbuster-leffatrilogiassa voi olla näin hyvin kirjoitetut hahmot, maailma ja tarina. Jokaisen hahmo on joko karismaattinen pahis, karismaattinen sankari tai koominen tohelo, mutta silti niiden story on täydellisesti kirjoitettu. Esim. Juuri Jack Sparrown menneisyydestä kerrotaan riittävästi. Depp tuo Sparrown monet eri piirteet esiin täydellisesti, jolloin on suorastaan vääryys, ettei Depp tästä saanut Oscaria. Yksikään hahmo ei jää ontoksi, ja tarina on tosi hyvin rytmitetty, ja maailmassa riittää paljon ihmeteltävää kirouksista taikaesineisiin ja hirviöihin. Upeaa. Kerrassaan upeaa. No, eka osa on tyypillinen neitohädässä seikkailu, leffan juoni, näin yksinkertaistettuna, mutta laajemmin se käsittelee petturuutta, sitä ettei tunne mitään, merirosvoutta, ja että tekee kaikkensa päämääränsä eteen. Toka osa
on aina ollut hauskempi tapaus, ja se onkin enemmän vuoristorata-tyyppinen elokuva, eli viihdyttävää menoa riittää alusta loppuun. Se on myös näyttävä, tarjoaa mun yhden suosikkipahiksen David Jonesin. Toka osa käsittelee myös jokaisen omia tavoitteita, ja on kuin kilpajuoksu, että kuka pääsee tavoitteisiinsa ekana. Kolmas osa on trilogian synkin ja sotaisin, komedia löytyy siitäkin piristämään menoa, päätöksestä on tehty eeppinen ja koskettava. Tässä on yhtiä leffahistorian parhaimmin rakennettuja twistejä Imperiumin vastaiskun ohella. Tästä leffasarjasta voisin puhua toki kauemminkin, joten tuun varmasti tästä kanavallani vielä jossain vaiheessa puhumaan. No, tällainen oli mun top 10 favorite leffatrilogia. Kertokaa, mitkä ovat teidän lemppareita ja jutellaan niistä lisää kommenteissa. Top 10 videoitakin on jo lisää suunnitteilla, mutta aina voi myös ehdottaakin. Tää oli tällainen video tällä kertaa, joten jätä tykkäys, jos tykkäsit ja haluaisit mahdollisesti lisää näitä top 10 videoita jatkossa. Tilaa myös kanava, sillä se auttaisi mua tosi paljon sekä kanavaani kasvamaan. Ei mulla muuta. Me nähdään taas uuden videon parissa, joten se on nyt moro!